Ootteko te kolmistaan liikenteessä? Seitsemästi. Eli te tunnette heidät silti? Ei. Ei. Sä tunnet heidät? Joo. Joo. Mitä sä tässä teet? Mitä sä teet tässä välissä? Tunneeko sä hänet? Joo. Joo, mut et heitä. Ei, mut sä tunnet heidät. Kuulostaa ihan meidän suvulta, mut... He ovat vähän sun sukua. Tunnetteko... Kolme heistä on sun lasta. Tiesitkö sinä tämän? Sä tiesit, että ne on hänen lapsia, mutta sä et tunne heitä. Sä oot vanhin niitä lapsista, mutta sä et tunne sun veljes. Mitä? Tää on todella outo sukukokous. Kuka sinä olet? Han... Joo, se ei tavallaan ollut. Mä en kysynyt sun nimeä, mutta mitäs... Et oo suku kenellekään. Mitä? Häh? Sä oot kihlat hänen kanssaan. Nyt on kyllä Pride-päivä, että mä en tiedä... Siis kenen kanssa sä oot kihloissa? Joo. Tajuuksä, tuossa on 5 ihmistä teidän välissä. Ettekö te ole vielä edes naimisissa? Tää ei aina hirveesti niinku toivoa teidän parisuhteelle. Mutta hyvin menee oikeesti. Ootko sä nähnyt, mikä näköinen sun vaimo on? Me joskus lähemmäs kattoo. Se on oikeesti ihan saatanan kuuma.